Tässä tämä Bruno, mun englannin bulldogi, lähettää taustalla. Me käytiin ulkona pidemmän lenkillä ja sen verran lämmintä, että poikaa lähetyttää. Niin, no kuitenkin, niin mä tässä aiemmin sanoin, että siis mä oon ammattimeikkaaja, mä oon maskeeraaja ja yömaskeeraaja, mun virallinen koulutus. Siksi mä osaan vaihtaa tyylejä aika niin kun itse asiassa hyvinkin, vaikka mut on totuttu aina näkee usein blonditukka ja pinkit huulet. Joka tapauksessa niin 29. seinäkuuta mulla on synttärit, eli ihan juuri. Ja mä oon toivonut Facebookissa, että Marttyyrien ääni niin organisaatioon, niin te voisitte laittaa rahaa. Ihan pieni summa, ihan vaikka 5 euroa, 3 euroa, 10, mitä oman tunnon mukaan. Ja rauhaa teille kaikille. Ja jatketaan tästä. Johanna Mia Tukiainen, oma Facebook-sivut. No niin, eli olen viralliselta ammatiltani yömaskeeraaja. Kävin Ritva Norras koulun läpi aikoinaan ja Espanjassa opiskelin alussa Vanilla Sokoksella niin edespäin töissä. Ja siksi mä osaan vaihtaa tyyliä aika paljonkin. Joskus mediassa sanottiin, puhuttiin julkisuuden henkilöstä, että mitkä on erikoista aitoja heillä. Niin mä muistan, että Johanna Tukiaisesta sanottiin, että hän osaa muuttaa ulkonäköä sille, että välillä ei edes tunnista. No mutta mä vielä haluaisin tässä esitellä, että mitä mä tuolta hankin. Seinäjoen Summerfest festivaalit, missä oli David Wilkersonin poika Gary Wilkerson, jonka kanssa mä pääsin myös keskustelemaan todella tärkeitä ja ihania asioita. Ja hän oli niin täynnä rakkautta ja niin kannustavaa, että tuli aivan mahtava olo ja tästä jaksaa hyvin eteenpäin. Yksi suuri yritys vaan uudelleen. Niin 14. elokuuta mä osallistun sitten tällaiseen rakentavat ja rikkovat ihmissuhteet tällaisen seminaariin niin kuin Risseiseltä pohjalta Seinäjoella. Niin tässä on näitä, mitä mä hankin. Niin Simpson ja Delilah. Kristillisiä elokuvia. Exodus tuli vähän aikaa sitten, pari päivää sitten. Ei päivää, muutama kuukausi sitten. Ihan mieletön leffa. The Son of God. Katsokaa, näitä kannattaa hankkia. Ja Noan arkin ajat, jotka kuuluu nyt loppuaikoihin, että ne kiistetään. Mä kirjoitan Harri Veijaselle kristillistä blogia, ja se on 25 loppuajan merkkiä. Yksi on se, että Noan arkki kiistetään, ja sitten myös ihmisille niin nauretaan. Siis näille kaikille ihmisille, jotka näistä asioista puhuu. Ja se on sama asia kuin Noan arkin aikaan. Silloin myös ihmiset meni naimisiin, osti, myy ja niin edespäin, ja pilkkasi niitä, jotka varotti.